Klassikkotapaus. Asiakas halusi viime kerralla puut klapimittaan, nyt sitten ajettiin lahot, pöllit ja risut kasalle. Tällainen koivu oli alun perin tarkoitus ottaa kiipeille, mutta eihän sitä tarvinnut kiipeillä, kun siihenhän se mahtui. Tietenkin suorakaadossa on omat riskinsä, mutta nopeata hommaahan tuo. Nyt on syke jo vähän laskenut ja siihen se tosiaan saatiin. Talo säilyy ehjänä ja antenni säilyy ehjänä ja linnunpönttö. Siellä on asukas, niin sekin säilyy ehjänä. Ja vaikka vähän liian aikaisin kyllä lähti. Pitopuu oli vähän vielä paksu, että en olisi uskonut niin aikaisin lähteä, mutta hyvinhän se meni. No niin, homma on hoidettu ja paikat on siistiä. Tosta tosiaan lähti toi koivu ja koivu on nyt klapeina tuolla. Ja tuolla on risukasa, joka haetaan sieltä myöhemmin pois. Semmonen ihan mukava pituinen ja sopivan kokoinen iltakeikka. Ei tälle iltasi viitti mitään liian isoja keikkoja ottaa, että ehtii sitten nukkumaankin vähän. Nyt on hommat hoidettu ja käytiin tuossa välissä vielä syömässä burgerit ja nyt ajelen Avantin pois tältä työmaalta, kun oli niin lyhyt matka, ettei kannattanut trailerin päälle laittaa, niin lähden tästä ajelemaan. Eihän tää Avantti mikään mukava ajettava oo, mutta on tällä laillista täällä teitä pitkin ajella, niin ajellaan nyt, kun kerran oli lyhyt matka. Ei tällä kyllä kovin montaa kilsaa jaksa ajella, kun töyssyt tuntuu, kun ei oo mitään jousitusta ja tää on vähän tällaista rynkytystä. Viikkasen saa kyllä olla tarkkana noiden töyssyjen suhteen, ettei pää kolahda tohon ikkunaan. Ja näin. Avantti saatiin kotiin. Ois muuten klapia myytävänä. Ostakaa.